Näin otetaan aina videot. Ääni meinaa vähän mennä, mutta ei se mitään. Nytten, kun näet tämän videon, niin ulkona on Arbeit Mafrein ensimmäinen jakso. Ja sen voi katsoa tuolta alhaalta. Eli siellä on kuvausteksti, mistä kyseisen pätkän pääsee näkemään. Ja te varmaan ehkä mahdollisesti mietitte, että mikä helvetti on Arbeit Mafrei. Ja mä lausun totta kai sen aivan täysin oikein ja ihan tietoisesti. Kyseessä on siis mun käsikirjoittama ja ohjaama aika tämmönen minisarja. Totta kai siinä ei mitkä on maailman korkeimmat tuotantoarvot. Siinä se ei myöskään ole ihan mikään loppuun asti hiottu myöskään sen käsikirjoituksen osalta, koska se on ensimmäinen käsikirjoitus, mitä mä oon tehnyt, missä mä oon jotenkin yrittänyt miettiä asioita. 3 jaksoa on kuvattu yhteensä, ne tulee aikavälillä, en tiedä, jossain vaiheessa. Mulla on 5 jakson käsikirjoitukset, mä en vielä tiedä, että mihin suuntaan mä vien asiaa. Ja sit se, että tuleeko tästä jotain niinku sinällään järkevää vai onko tää oikeastaan vaan tämmönen, että mä nyt vähän niinku läpälteen jotain, niin katon minkälainen vastareaktio siitä tulee. Tai ylipäätänsä minkälainen reaktio siitä tulee. Ei varmasti siis mikään semmoinen kokemus, että olisin jonkun elokuvan nähnyt, mutta varmasti ehkä jotain. En tiedä, mä en tiedä, miksi mä alkaisin tässä enempää höpöttää, mutta ehkä lähinnä se, että mä en tykkää tehdä vaan videot, missä mä sanoin, me katso tonne, ja sit se olisi siinä. Eli vähän enemmän höpötystä. Mieleni toimii melkein. Mutta siis niin piti sanoa vielä se, että siis sen lisäksi, mun lisäksi siellä on Niko Rovattinen ja sitten Lupu, Jarkko Salamäki, ja suurin osa ehkä tuntee vain Lupuna. Ja sitten eritoinen tietenkin hoiti Minttu Loimo. Ja siitä tuli hyvä lopputulos, ja totta kai sen takia, koska me eritoitiin sen yhdessä. Oikeasti mä olin vaan niin ohjaava eritointi, ja mä olin vaan sille, että käytä toi kohtaus. 5/5 työntekoa. No, ehkä mä höpätin tarpeeksi. Mä veikkaan, että nyt meni niin kuin jonkun verran se. Niin kuin, nyt sä voit jo laittaa tämän video ulos. Nyt tässä on tarpeeksi sisältöä. No, kahvikin tuli tossa valmiiksi.